Aika on mennyt nopeasti, kun aloitin opinnot, hieman jännitti. Nyt kun opinnot on lopuillaan, niin alkaa tuntua siltä, ettei tää ole päätepysäkki, vaan vasta alku. Kaikki on mennyt odotetusti, tai aika odotetusti. Et nyt on vähäsen semmonen stressi, kun on vielä ensi viikolla on tentti. Niin se tietysti nyt vähän stressaa, kun tuntuu, että ei ole ihan saanut tehtyä niin kuin haluaisi. Mutta sitten mä tiedän, että kun mä katson jälkeenpäin tätä, niin mä oon tyytyväinen siihen, mitä mä oon tehnyt ja miten hyvin mä oon oppinut. Mutta koska se pyrkimys siihen täydellisyyteen on vähän niin kuin se ongelma tässä. Mutta kaiken kaikkiaan mä uskon, että mä oon aika tyytyväinen siihen, että miten mä oon oppinut ja että kaikki varmasti menee ihan hyvin. Sillä on tulevaisuuden kannalta mun mielestä aika iso merkitys, että pystyy peliuran aikana jo tekemään joko tutkinnon tai käymään sitten jotain kursseja. Se tietyssä iässä tulee semmoinen, että alkaa miettimään, että mitä sitten, kun tää loppuu. Ja ainakin itsellä helpottaa se, että olen käynyt tutkinnon ja nyt jo käyn lisää opintoja, koska se antaa mulle mielenrauhaa myös siihen, että sitten kun tää joskus loppuu, niin mä oon valmiimpi siihen. No niille, jotka miettii, että jos haluaisi tai tuntuisi, että pitäisi jotain jossain vaiheessa tehdä, opiskella tai näin, niin kynnys ei ole kovin korkea kokeilla. Ekaksi voi kokeilla yhden kurssin ja sitten useampia tai vaikka koko kurssikokonaisuuden. Se on niin joustavaa, sä voit tehdä sitä ihan missä vaan ja aika, minkä ajan sitä saa tehdä, se on tosi pitkä. Et se on kyllä helppo saada siihen niin kuin elämään sopimaan. Meillä on aika kiireinen yleensä syys-lokakuu pelien suhteen, niin silloin mä en aio tehdä mitään opintoja, mutta sen jälkeen mä uskoisin, että mä aion jatkaa ja ottaa lisää kursseja. Kausi etenee, hyvää vauhtia ja opinnot on kohta lopussa, tai loppuu kohta. Ja tulevaisuus näyttää hyvältä ja aurinkoiselta.